Syitä Ranskan vallankumoukseen. Säätyjärjestelmän epäreiluus. Kuninkaan yksinvaltius ja aateliston mielivalta. Valistusaatteet. Amerikan vallankumouksen esimerkki. Käsistä riistäytynyt valtion velka sekä ruokapula. Euroopassa elettiin 1700-luvun lopulla säätyyhteiskunnassa. Jumalan tahdosta säätyjä oli 3. Aatelisto, joka omisti maat ja oli verovapaa. Papisto, joka omisti maat ja oli verovapaa. Ja niin sanottu 3. sääty, jossa oli muun muassa porvarit eli kauppiaat ja tehtailijat ja kaikki muu väki, jotka tekivät työt ja maksoivat verot. Säätyyhteiskunnassa kaikki olivat jonkin alamaisia ja ylimpänä oli tietysti hänen yläpuolella oli tietysti Jumala. Yhteiskunta kuitenkin muuttui, kun luonnontutkijat kertovat tarpeeksi vakuuttavasti, että Jumalan sijaan maailmaa ohjaa luonnonlait, jota porukka ei aluksi uskonut, mutta sitten jotkut alkoi uskoa. Sitten keksittiin empiirinen tutkimus, jossa tietoa etsittiin kokemuksen ja havaintojen avulla. Maailma ei toimikaan Jumalan tahdon mukaan, ja nyt useampi alkoi uskoa tähän. Ihmiselämä ei ole universumille Osterin elämää tärkeämpi, sanoi David Hume. Ja niin ihmisille tulla tupsahti järki. Tätä uutta ajattelutapaa, jossa järki menee uskonnon edelle, kutsuttiin nimellä Valistus. Valistuksen kannattajat korostivat ihmisoikeuksia ja vapauksia, johon rahvas oli että ja papisto. Aatelisto jatkoi enimmäkseen viinin juomista. Yhtäkkiä valistusaate levisi sanomalehtien avulla ympäri Eurooppaa, johon rahvas oli että ja papisto ja aatelisto että ja lopetti viinin juomisen hetkeksi ja määräsi lehtien sisällön tarkastettavaksi ennen julkaisua. Tätä kutsutaan nimellä sensuuri. Sensuuri on ennakkotarkastusjärjestelmä hallitsijoiden kannalta epämieluisten ajatusten ilmaisun estämiseksi. Mutta jotkut heitteli lentolehtisiä ja ihmiset juttelivat keskenään ja vapauden aate levisi. –1700-luvun puolivälissä Iso-Britannia soti Ranskaa vastaan ja sanoi lopulta, meillä ei ole rahaa. Vaan hätä ei ollut moinen ja niin he päättivät verottaa siirtokuntaansa Pohjois-Amerikassa, jotka sanoivat, amerikkalaiset sanoivat, että me ei makseta, johon britit sanoivat, että maksattepas, josta amerikkalaiset kimmastuivat ja sotivat itselleen itsenäisyyden ja perustivat vuonna 1776 Yhdysvaltain liittovaltion, joka oli tasavalta, ja antoivat itsenäisyysjulistuksen, johon kirjoitettiin, että kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja ovat keskenään tasa-arvoisia. Huom, ei koske naisia, intiaaneja eikä orjia. 1700-luvun puolivälissä Ranska soti Iso-Britannia vastaan, koska Iso-Britannia soti Ranskaa vastaan, ja Ranskakin sanoi, että rahat on loppu. Vaan hätä ei ollut moinen, ja niihin päättivät verottaa 3. säätyä lisää, jotka sanoivat, lisäksi 3. säädyllä oli nälänhätä, aatelistolla ja papistolla ei ollut nälänhätää. Ja julistautuivat kansalliskokoukseksi, josta alkoi Ranskan suuri vallankumous, vapaus, veljeys ja tasa-arvo. Kuka siellä? Oikeudet. Mitkä oikeudet? Ihmisoikeudet. Ja Ranskasta tuli tasavalta ja sen kunniaksi päätettiin giljotiinilla pistää porukkaa palasiksi, koska jotkut vastusti uutta tasavaltaa ja ihmisoikeuksia. Sen jälkeen pistettiin giljotiinilla porukkaa palasiksi, koska ne ei kannattanut tarpeeksi paljon sitä vallankumousta. Ranskan naapurimaiden kuninkaat oli, että he julistivat äkkiä sodan Ranskalle estääkseen vallankumouksen leviämisen muualle Eurooppaan. Näissä sodissa taisteli voitokkaasti eräs kenraali nimeltä Napoleon Bonaparte, joka oli, että meitsi määrää. Ja koska Napoleon oli niin hyvä jätkä, hän kruunasi itsensä keisariksi vuonna 1804 ja vallankumous oli ohi. Mutta aatelisto ei saanut etuoikeuksiaan enää takaisin, uskonnonvapaus laajeni, kansalaiset olivat tasa-arvoisia oikeuden edessä ja alamaisista tuli kansalaisia.
Ja Bonaparte oli edelleen, että meitsi määrää. Ja valtasi Euroopan, ja vallankumouksen ajoitukset levisivät Eurooppaan. Lopulta Napoleon otti kunnolla pataan Venäjällä, Euroopan kruunupäät ottivat paikkansa takaisin, ja Napoleon karkoitettiin St. Helenan saarelle, jossa hän kuoli 1821.